Morjesta vaan. Sehän olisi joulu jo ihan ovella. Elikkä huomenna on aatto. Poikkeuksellisesti tehdään nyt jo torstaina juomatesti. Ja jouluaikana ei tehdä sitten mitään videota. Hiljennyttää jouluvietto ja niin poispäin. Niin kuin aina ennenkin aikaisempinakin vuosina. Mutta jotain testijuomaa halusin vielä väkertää tällekin viikolle videon muodossa. Ja mietin, että mikähän se voisi olla. Kun mitään kiinnostavia uutuuksia oikein on nytte. Niin arvelin, että näitä väkeviä viinejä on semmosia juomatyyppejä, mitä en ole koskaan aiemmin testannut niin kuin tässäkin tapauksessa. Nimittäin tämmöstä Madeiraa. Eli väkevää viiniä, joka on siis tyyliltään Madeira-tyyppinen viini. Täysin kokematon tai tuntematon juomatyyppi niin kuin aiemmin meikäläiselle. Sherryä on joskus maistanut, mutta en tämmöstä. Ja nytkin meinasin sherryä ostaa, mutta sitten minä mietin, että minähän on sherryä joskus maistanut, niin kokeillaan nyt tämmöstä, jotta ihan uutta, mitä en ole koskaan maistanut, eli Madeiraa tässä tapauksessa. Tämä oli jotain vajaa 12 euroa tämä pullo, pienehkö pullo. Ja alkoholia on 19%. On kyllä tosi pientä bränttiä, printtiä siinä. Se on vissiin niin kuin portugaliksi tuo eka. Mutta keskellä on tuossa englantia. Ehkä ymmärrätte jotain siitä. Joo. Madeira on pieni saari Atlantin valtamerellä ja osa Portugalia ja niin poispäin. Blä, blä, blä. Elikkä nimensä mukaisesti sieltähän tämä tulleekin, tämä kyseinen juomatyyppi. Ja siellä lukee, että Sweet Madeira Wine, eli makea. Näitäkin on erilaisia ilmeisesti. Ja tämä on varmaan jotain halpaa sekoiteviiniä. Tai sieltä halvimmasta päästä ainakin. Mittain kallein Madeira-pullo oli alkossa, niin se oli 279 euroa vain, vaivaiset. Se oli jotta 70-luvun vuosikertaa, olisiko ollut 7.3. Mutta aika tyyristä, voin sanoa suoraan. Joo, pitäisi löytää se alku tästä jostain. Missä tässä semmonen on? Ei varmaan missä, se pitää repiä tuo sitten, niinkö? Vai tuostako se otetaan tuossa tarrasta? Ei. No. Otetaan nyt jostain kohtaa. Oli muuten huvittavaa Alkon kanssa, kun siinä yksi ukko oli minun edellä. Joku 50 ukko olisiko ollut. Sitten lähti ja sanoi kassalle, että huomiseen. Meinas naurattaa meikäläistä. Että ihan niin kuin joka päivä kävisi siellä Alkossa. Huomiseen. No vittu, eikö tämä nyt lähe? Ei tässä ole mitään semmoista alkujuttua. Pitää käyttää jotain työkaluja, palataan pian. Joo, mattopuukko kun vähän näytti, niin se rupesi toimimaan. Se rupesi folio aukiamaan siitä. Noin. Siinä on tuollainen puutappi korkkina. Kyllä. Jälkiruokien ja juuston kanssa pitäisi nauttia tätä suosituksen mukaan. Ei me nyt semmosia. Ihan vaan tällaisen on. Ja lasina toimii ihan tavallinen viinilasi. Mietittää, olisiko semmonen aromilasi, eli snifteri ollut parempi tälle. Eli mistä konjakkejakin maistellaan, mutta arvelin, että paskanmarjat käytän ihan tavallista lasia vaan. Kun ei oo mitään semmosia erikoisempia lasityyppejä meikäläisellä. Tuo on tämmöstä. Jos se nyt näkyy tuon taustan kanssa. Eli tämmöstä vähän niinku kuparinpunasta jokseenkin. Tää on tuommoista vähän niinku pihkan väristä, mutta punaisempaa. Punaisempaa kuin männynpihka. Meripihka tai joku semmonen syvä, ihan kaunis väri. Kuparisen punaruskeaa. Joo. Tuoksussa on kyllä jotain semmoista luumua kautta rusinaa ihan selvästi, semmoista kypsää hedelmää, kuivattua hedelmää. Se tulee päällimmäisenä mieleen. Joo, kyllä semmoista rusinaista ja luumuista hedelmäisyyttä on ja olisiko joku suklainen häävähys. Menee ja tiedä, mutta ihan kivaa semmoinen aika makkee tuon tuoksun perusteella. Joo,
aika jännä tälleen ensikertalaiselle, kun en tämmöistä viiniä ennen maistanut. Ei pahaa, ei oo, todellakaan. Jos minä oikein ymmärsin, niin Maderahan on silleen tehty, että ihan niin kuin normaali viini rypäleistä, mutta sen käyminen keskeytetään ja siihen lisätään brandyä. Eli väkevöitetään kesken käymisen. Ja sen jälkeen se pannaan johonkin lämpimään huonetilaan muutamaksi kuukaudeksi kypsymään. Ja sitä kautta siihen tulee niitä luonteenomaisia makuvivahteita. Jotenkin näin se oli hienosti selitetty. Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen, täytyy sanoa. Tämmönen jälkiruokaviinihän tämä on, että ei tätä vissiin niinku pääaterian kanssa juua. Että ihan tälleen niinku seurustelujuomana tai jonkun naposteltavan kanssa, mutta ei niinku minkään liharuoan kanssa välttämättä. Tai kukin voi nauttia tyylillä ihan miten haluaa, joko ruoalla tai ilman. Koskee siis muitakin juomia. Joo, on semmoista hedelmää. Kypsää hedelmää. Makeutta. Ja sitten semmosia erinäisiä aromeja, joita minä osaan niinku kertoa edes mitä ne on. En löydä adjektiiveja. Onko ne jotain kukkaisia? En tiedä, ei välttämättä. Semmosia mielenkiintoisia vivahteita, mitä en osaa sanoiksi pukea, mitä ne on, mutta kannattaa varmaan itse testata, jos haluaa tietää. Mutta ihan hyvää siis silleensä, kyllä tätä siemailee. Ei ole ollenkaan pahaa minun mielestä. Mielenkiintoinen makukokemus. Mutta kyllä se tuo kypsä hedelmäisyys kautta rusinaisuus ja semmonen on ehkä se päällimmäinen tunnistettavin aromi kuitenkin. Ihan kiehtova juoma omalla tavallaan. Minä annan tälle. Niin, minä siis esitellyt tämän juoman nimekkään alussa. Eli tämä on siis Blandys Santa Lucia Madeira. Joo, en muistanut juoman nimeä edes esitellä, kun rupesin muuta paskaa vaan jahamaan. No, näinkin voi käydä joskus. Mutta tosiaankin Madeira, joka tulee tietenkin Portugalista, se oli tämä juoma ja Blandys-merkkinen ja niin poispäin. Mutta joo, tosiaankin oli aika kiehtova makukokemus, täytyy sanoa. Mitähän minä antaisin pisteitä? Kyllä minä uskallan antaa tälle niinkin paljon, jopa huoneenlämpöisenä, kuin maksimissaan 8/10. Kyllä tämmöistä siemailee etes kerran elämässä ja miksei toistekin. Ihan semmonen jännä ja mukava juoma testattavaksi. Maksimissaan 8/10 tälle Madeiralle. Ja nyt ei muuta kuin oikein hyvät, rauhalliset ja mukavat joulut sinne itse kullekin. Tälle viikolle ei todennäköisesti tule enää mitään videota, koska se valokuva kooste, minkä minä teen niistä glögiviineistä, niin kuin aina perinteisesti teen joka vuosi, niin todennäköisesti se tulee vasta ensi viikon puolella. Saattaa olla pieni chanssi, että tulee sunnuntaina, mutta todennäköisesti ensi viikon puolella vasta. Ja juomatestiin sitten seuraavan kerran vasta ensi viikon perjantaina, eli uuden vuoden aattona. Joo, ei muuta kuin toistamiseen vielä hyvät joulut sinne kaikille katsojille ja olkaahan kiltisti.